Olemme tehneet koulumme ykkös-kakkosluokille yhteiset kotisivut. Esittelemme videolla, mitä sivuiltamme löytyy. Tervetuloa meidän luokkamme omille nettisivuille. Näiltä sivuilta näette luokkamme ajankohtaiset asiat. Sivujen kautta tulemme laittamaan näkyville yhteisiä projektitöitä sekä muita oppilaiden tekemiä töitä. Voimme julkaista sivustollamme myös kuvia yhteisiltä retkiltä, teemapäiviltä sekä koulun arjesta. Sivuilla julkaistaan ainoastaan niiden oppilaiden töitä sekä kuvia, joiden vanhemmat ovat antaneet siihen luvan. Vasemmalla olevasta palkista löytyy sivuston eri alueille. Olemme määritelleet niiden käyttöoikeudet sen mukaan, kenen käyttöön ne ovat tarkoitettu. Osa oppilaille sekä heidän vanhemmilleen, osa pelkästään opettajille. Ajankohtaiset asiat. Ensimmäiseltä palstalta löytyy infoa vanhemmille. Liitimme pidetyn vanhempainillan diat kaikille nähtäviksi. Toiselta palstalta löytyy keskusteluryhmä opettajille. Tässä videossa esittelemme tämän vuoden kevään ajankohdaksi on valittu toukokuun 22. päivä. Sivuston kolmannelta palstalta löytyy videopuhelumahdollisuus opettajille. Tarina kertoo eläinten yhteiselosta Suomen luomiosopimuksen toistensa tukemista. Kuvia otsikon alta voimme laittaa esimerkiksi kevätjuhlaan liittyviä kuvia. Linkkisivu-osiosta löytyy ajankohtaisia linkkejä toisille nettisivuille. Open omat sivut ovat tarkoitettu pelkästään opettajien omille muistiinpanoille. Projektit ja ryhmätyöt -osia on tarkoitettu oppilaiden töille. Sivustokartta-kohdassa pystymme hallinnoimaan esimerkiksi sivuston käyttöoikeuksia. Kiitos mielenkiinnostanne.